Mulla menee vitun moti tähän peliin. Tää on ihan perseestä. Mä vittu teen niinku toi käskee. Ja kill effect on kaikki. Eli tervetuloa uudemmin pariin. Tässä videossa mä oon menettänyt motini Minecraftin täysin tällä hetkellä. Se on vitun tosi. Vittu tekis mieli oikeesti lyödä tää hiiriseinää ja hakata joka ikisestä henkilöstä paskat pialle niin pahasti, että vittu sossut tulee syömään mun sielun ja vittuna lyön sitäkin. Ja silläkin menee moti ja sit se tulee pelaamaan Minecraftia. Eli tänään on tällainen päivä minun elämässäni, ja mitäs teillä menee? Varmaan aivan perseelleen, niin kuin mulla. Tuskin. Kuule, kellään ei voi mennä yhtä perseelle kuin mulla, koska mulla menee niin huonosti. Saatana! Vittu, mä tuun lyömään sua. Mä en sanoi saatana. Kannattakin lähteä. Vain motijutut. Tartte moti muun. Tiedätkö sen lehmän, mikä vinkarellolla? Hihi. Rip motimu. Joo. Tää peli on itseasiassa mennyt todella tullut hyvin tähän mennessä. Okei, hyvä. Saatiin vähän parempaa tavaraakin. Voisi ottaa itseasiassa ton tuohon. Blizz. Vähän pelkää oikeesti. At the moment. Joo. No, mut siis tosiaan... Tervetuloa. Pelataan vielä toinen peli, ja nyt mä selitän tässä pelissä, että siis tosiaan... Et miksi et tunnu kunnon videoita vähän aikaan? Eli Livk tosta tosiaan unohti kuvata mulle videon, ja sen takia ei toissapäivänä kai, ei tullut videota. Eilen unettomuudesta kärsinyt Etsi yritti kuvata videota katsojilleen, koska rakastaa heitä niin paljon. Niin tota... Oli vitun vihanen ja väsynyt ja motinsa menettänyt koko saatanan pelin tänäänkin, joten tota, joo, semmonen päivä silloin. Ja tänään tulee semi hyvä video, ainakin mun mielestä ja sienistä ja tälleen. Tulee yks bobi, vitun nuise, niin tänne vaan pommittaa kaikkea mun diltolla. Ouch. Rip dildo. Sillä on vitun timanttikypärä. Saakille velejä. Mistä se on piers? Jaa, se on häkkäri. Mä tapoin sen. En mä oikeesti ole se häkkäri, mutta... Herrimalla se oli hyvä. Mutta anyway. Joo. Ja sit Hunger Games ei tosiaan tullut vähän aikaa, koska mä en onnistu enää pelaa sitä. Siis aina kun mä yritän, niin joku mulla menee moti. Ja mä kusen koko ajan. Tai sit mä kusen koko ajan, ja sit mulla menee moti. Koska... Siinä ensimmäisessä tapauksessa mä oon pelannut Skyversia ennen sitä. Ja toisessa tapauksessa mä aloitan kuvaamalla siitä. Mutta aina on kuvaukseen liittyvä. Mut joo, voitais vetää vielä kolmas peli, koska nyt menee ihan semi hyviä tälleen. Joten joo. Testa taas. Tää mappi. Ei mikä mulle. Pari kattoko mun FPS 22. Tää tuntuu niin pieneltä. Mikä tätä vaivaa? En tiedä. Mut nyt menee ihan taas hyvin, koska ei mennyt muti. Ja joo. No, mä... Kerkän chikon puhelin tässä välissä. Mun on tullut kaksi vappiviestiä. Haluatko te, että mä luen ne ääneen? Mä voisin. Okei, vittu toi ryhmä. Oli mun viestit. Okei. Kohta mä oikeesti lyö jotain. Siis ihan tosi. Mä en edes tehnyt tossa välissä mitään. Se vaan yhtäkkiä meni.
Vittu, mä sylkisin mun näyttöä. Nyt menee muuten. Nyt pyöritys 28-25 toisinpäin. Tehdä paikkeilla FPS, joten... Joo. Katsotaan sit. Se on 29, 23, 22, 24. Tätä kiinnostaa. Rendata joko tapauks 30 FPS. Tai kuvaan tätä. Itse mä kuvaan ja rendataan tän molemmat. Niin 60 FPS. Koska Frapsissa ei mitään väliä millä FPS-määrällä sä sen kuvaat, se joka tapauksessa on ihan pirun pieni se sun FPS. Tämä pudotin niitten laa, eikö tuon tulee. Menee muti. Eikö muti mun? Pääsisikö me tonne? Au. Nyt se on 2v1. Mä katsoin, mitä se tekee. Hei, nyt mä tiiän. Vaikka mun nimi on SMC PvP, mä voisin alkaa kuvaa jotain niinku mappeja. Siis ehdotelkaa jotain niinku tällaisia, kyllä tiedätte, niinku custom mappeja, mitä mä voisin kuvaa. Nyt se odottaa, että mä putosin. Joo, no, mulla meni muti. Mut kiitos kun katsoit tätä videon, tää oli tällainen video. Ja ehdotelkaa jotain minimappeja ja tälleen. Niitä olisi varmaan ihan kiva pelaa. Okei, mä näköjään kuvan tätä 30 FPS. Mut joo, nyt on taas 30 FPS ihan smoothesti. Ja heti kun mä aloin klikkaa, niin joo, no, droppaa vaan 7 tässä, moikka. No mut ei, kiitos kun katsoit tätä videoa joka tapauksessa. Tää alkaa tekee jotain defib-trappeja. Mitäs käy nyt tapahtuu, jos mä... tekisin jotain. Anyway, no mut anyway, vittu mä tän ihan liikaa. Mutta joo. Mikä olet? Olet kasa pierua. Joo, tervetuloa ja hei hei.